Joo, kaveri viime talvena hajotti ton peilin ja ei suostunut korvaamaan sitä kuin myöskään. Enkä te näkyy sinne, mutta tossa on krommo tossa kohtaa. Ja sitten toisella puolella on vähän isompi krommo suunnilleen tossa kohtaa. Mutta nyt itse tää peiliasia joo. Toi pitäis korjauttaa, eli vaihtaa. Ja se lähtee ihan tälleen vaan, jos mä saan sen nyt enää. Noin. Sitten ihmetään, että minne peilit oikeesti häviää. Ne lähtee ihan näin vaan irti. Kaksi piuhaa. Joka ovat näkee kiukassa. Myös kohden vähän aikaa sinne peiliin jokin. Ja äsken meni. Tässä on nää kaksi piuhaa. Ne kun lähti noin. Ja no, pysis nyt paikallis noin. Siinä on peilin takaosa. Ja ekuosa. Moro! Ja mä käyn näkyyksää minulla. Okei, mikä? Moro, moro. Tälle. Sitten kun hakee uutta peiliä. Siellä lisää työskentelee jotain. Ja hieno ovikyykki. Vähän näkee samalla asuntoa. Eilen olin tässä Kouvolassa käymässä tapaamassa no, juukopeske ja tuota, meseske, ei meseske vaan Facebookista hyviä tuttuja kavereita. Niin. Kiitoksia illasta. Eli tämä on siis lauantai ja mä näin ne perjantaina. Siinä on vähän erilainen peili. Tässä on tämmönen kuoleenkulman peili myös. Siksi äskenen se tarkensi, ja siis suurensi kuvaa, ja tää on taas normikuva. Ja se on kiva, kun aina kun pitää vaihtaa peili, niin se peili ominaisuus muuttuu. Että onko näitä peilejä oikeesti näin paljon olemassa. Ja niin pois päin. Tää on jo hyvin kiinni, jos ei oo muuta. Tossa lämmityksessä. Tälle. Vau, kun on siisti. Mut just tämä kuoleen peli osa, jos näkyy nyt viiva tossa. Niin se on ihan kautella hyvä. Koska se on ainakin paketti aukossa on hyvä nähdä sivulle päin. Kun on tätä kokoakin tässä aukossa. Ja niin on hyvä nähdä se kuoleen kun on peilikin. Vaikka mullahan ei ole mitään hätää ole sen suhteen. Toi oli tossa. Nyt mä voin kuvata niin, mikä mä haluaisin kuvata. Saatte nähdä mun rannet. Karvaiska semmoska. Noin. Se on nyt tässä siinä kiinni. Sit painaa. Katsotaan, että ne piikit osuu noihin reikiin. Ja sit se on siellä. Yksi reikä. Noin, noin ja näin. No, siinä. Ja mulla on ehjä peili. Kuin myös toisellakin päin. Siinä vaan ei oo kuoren kuin vain kurmaa. Ei sikä kärrytäkään, tää on kärrytäpi. Siinä se on. Aukeni, paketti aukeni. Ja kallilla mopolla mä todennäköisesti lähden Lahden mittiin, jos ei sinne rupea satamaan. Siinä on kymmenko myös. Vähän erilaisempi kuin minulla. Piupli S. 50, 4-kahti kenki. Oikan nyt! Ja. Mä puhuin siitä toisesta kromosta, niin se on siinä. Vähän isompi. Ja Lumiaara on tehnyt nämä. Mutta näin kuvia kunnelimiin ja mä lähden kysymään mikä asia isällä oli. See you! Kyllä mä se on mukavampi katsoa taaksepäin mun peili, jos näkee kunnolla. Sitten
tää vankara jo. Tossa oli koi Ruksin sölleri tossa. Kävin äsken Kirolassa kahvilla. Tälleen minun viikonloppu on sitten mennyt. Piikissä, Lahdessa oli, meni helvetin hyvin. Siitä tulee varmaankin seuraavaksi videopätkää, heti tämän pätkän jälkeen. Vähän eri paikas kylläkin, mutta ei se mikään. Siinä olisi Helsinki ja kehä kolmonen, mutta sinne mä en mene. Ja Helsinki on vielä, mutta en kehä kolmaselle. No, koska se saka, mitä saa ajaa. Okei, nyt mulla on pikkasen yli 100 senttiä, kun se on 150 senttiä.